Jee, on taas Livboxin aika ja mä näytän mitä täältä tuli. Ja Livboxi on siis yllätysboksi, mistä ei tiedä mitä sieltä tulee. Ja tai siis tietää sen verran, että kosmetiikkaa tulee. Mutta siis tää maksaa 16,90 kuukaudessa ja täältä tulee sitten aina kaikkia uusia tuotteita kokeiltavaksi. Ja niin kun pääsee testailemaan kaikkia tuotteita, mitä ei välttämättä itse ostaisi. Ja boksi on sisältä tämän näköinen ja mä valitettavasti jouduin tän illalla avaamaan, koska se huuteli siellä, että arvaa mitä täällä on, tule avaamaan. Ja mä avasin sitten, vaikka mä yritin taas pysyä lujana, että mä saisin tämän teidän kanssa avata, koska se on osa tätä niin kun boksin juttua, että se on yllätys ja jännittävää ja sellaista, mutta katsotaan nyt kuitenkin yhdessä. Mä jo vähän tiedän, mitä täällä on. Elikkä teemana oli hipiä heleäksi huhtikuussa. Ja sitten täällä takana lukee aina, että mitä tuotteita täällä on. Ja mun mielestä oli heti kiva, koska mä näin, että täällä on Glitz et Glamin Minnan suosikkituote. Niin sitten jännityksellä heti avasin, koska mä vähän niinku tiedän, kuka se on. Mä tykkään tosi paljon hänen blogistaan. Ja sitten tosiaan niin, tätä piti katsoa tätä boksia. Eli täällä on taas ihan sika paljon tuotteita. Täällä on 2, 4, 6 tuotetta tällä kertaa. Ja mä en tiedä, mä aloitan tästä meikistä. Eli ihanaa, täällä oli vähän niin kuin meikkiä. Täällä on Lumenen huuliöljy. Ja tää oli uutuustuote. Ja näitä saa ihan päivittäistavarakaupoista ja 11,90 on jo tämän hinta. Elikkä mä laskin taas, että tässä kyllä todellakin saa niin kuin rahoilleen vastinetta, että se 16,90, niin täältä tulee paljon enemmän näiden tuotteiden arvoksi. Elikkä tää oli kiva tällainen tosiaan öljy. Ja mä illalla tätä jo testasin ja tää oli kyllä tosi kivan tuntune huulillakin sitten, että ihan ehkä aavistussävyä saattaa tulla, mutta pääasiassa on niin kuin hoitava tuote ja tuolla on kiiltävä hoitohuulituote. Ja sitten seuraavana mä otan vaikka tän isoimman täältä, eli täällä on Garnierin Body Dry Oil. Tää on myöskin uutuustuote ja tosiaan vartaloöljy ja tekee ihosta sitten pehmeämmän ja heleämmän ja imeytyy nopeasti ja ei jätä tahmaista tunnetta ja ei saa käyttää kuitenkaan kasvoille. Mutta ihan siis tosi kiva päästä kokeilemaan. En olisi varmaan ainakaan kovin nopeasti tätä ostanut, jos olisin nähnyt kaupan hyllyllä. Mutta nyt kyllä sitten testailen, koska se täältä tuli niin kun. Ja sitten täällä oli hammastahna. Mä en ole tätä kokeillutkaan. Tääkin on uutuus ja valkaiseva. Mä tykkään todella paljon valkaisevista. Ja mä sanon sen aina, mutta mä oon joskus poltellut tupakkaa, hyi mua. Mulla oli silloin ihan keltaiset hampaat. Ja sitten mä oon alkanut käyttää valkaisevia hammastahjona. Niin silloin se työkaverikin sanoi, että on niin paljon valkoisemmat hampaat. Se ei tosin ollut tätä, mutta kuitenkin mä tykkään valkaisevista tahnoista ja jos mä en käytä valkaisevaa tahnaa, niin sitten tuntuu heti, että niinku mulla on ihan ruskeat hampat ja marruma. Sitten seuraavana oli Kutrinin tuote ja tää on bestseller. Ja tää on erittäin voimakas hiuskinne, joka antaa kampaukselle kiiltävän, näyttävän kiillon ja maksimaalisen tuen. Ja näitä saa kampaamoista, Sokokselta ja Stockmannilta. Ja 300 milliä tätä maksaisi 15,90 ja tää on 100 milliä. Mutta tää on niinku justiin hyvän kokonen, jos tarvii reissuun tai johonkin. Ja ihana kun on maksimituki, niin silloin harvoin kun mä käytän, mä haluan, että se mun lakka sitten toimii. Että tuo on varmasti, se on bestseller. Sitten täällä oli Osiksen tuote, mitkä on aina kivoja. Ja tää on Fab Kauneusstudion Hannan ja Kristan lemppari. Ja tääkin on uutuustuoten näköjään. Kevyt volyymikeeli antaa pitkäkestoista ja voimakasta volyymiä samalla kohottaen tyveä. Ja 200 milliä olisi 12,90.
Ja tää on 50 milliä, eli tääkin on sitten näytekokoinen, mutta jälleen kerran. No, mä otan näitä tosi usein sitten, jos lähden jossain käymään, niin nuo on tosi hyviä. Ja toki testailen ennen matkaa, että ne tosiaan toimii sitten mullakin. Sitten vipaksi jäi tää Glitz at Glamin blogin Minnan suosikki. Ja tää on Sim-merkkisen brändin tuote. Ja tää on siis hiusnaamio. Kuoriva ja ravitseva hiuspohjan hoitonaamio. Mulla ei ole ikinä ollut mitään tällaista. Kuorii hiuspohjan ihoa ja poistaa hilsettä. Kosteutta ja rauhoittaa kutinaa ja punoitusta. Voi ihana, tulisi nyt äkkiä hilsettä, että pääsis kokeilemaan tätä. Mä tiedän yhden tyypin ainakin, kellä on hilsettä, niin mä ehkä joudun antaa tämän sitten hänelle testaukseen, mutta tosi hyvän kuulonen tuote, jos se todellakin toimii. Ja siinä oli kaikki tällä kertaa boksissa. Ja en malta odottaa ensi kuukauden boksia. Ja kiva, kun taas oli meikkituote, että ei tarvinnut pettyä silläkään saralla. Mä nimittäin odotan aina tosi paljon, että olisi edes se yksi meikkituote. Ja hiusjuttuja nyt menee aina silloin tällöin. Ja sitten tuo on tosi kiva, tuo body oil, dry oil. Todella mielenkiintoinen tuote. Ja jätän tuohon alle linkin, josta pääsee tilailemaan boksia, jos sitä haluaa. Ja muuten tää löytyy ihan lipbox.fi. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!